T15. Suomi jääkäri taas kerran. Ja tässä on itse asiassa sellainen ottelu, että mulla meinas palaa kiinni. Ja se on loppujen lopuksi aika harvinaista, että mulla peleissä palaa kiinni. Votti mulla on kerran palannut kiinni ja tässä ottelussa meinas. Mä pelaan tämän ottelun hillittömällä lakilla, koska mulla menee tonne YouTubeen tällä hetkellä lataa just niitä edellisiä videoita, mitkä näkyy tuossa listassa. Niin tässä on sellaista pientä lakia havaittavissa koko ajan, mutta pelataan sillä niillä koitella, mitkä on. T2 laitti, ei pelota. Ja lähdin hakemaan tätä kukkulaa tässä näin, että saatais pääsen spotteja sun muuta. Kato, niiden panssia 1C vetää tuolla jo itsemurharundia meidän keskellä. Ihmeet osuin. Mulla on automaattia tässä senkin takia päällä, koska yksinkertaisesti mulla ei tällä hetkellä niin toi tähtäys on kovinkaan kummonen. Kummonen niin tuolla lagilla, mikä mulla löytyy. T18, siitä on tällä vaikea päästä läpi. Se on kakkostöön vehje, mutta se on omassa työssään ihan OP. Ja sieltä vielä T1. Ja tää hetkessä T18 mun pieni huolenaihe. Joku tappoi sen T1 sieltä, hyvä. Me ajattelin löytyy ottaa siihen kohteeksi, jota mä haluan silloin nähdä sen. Eli mä vaan haluan pitää sen valoissa. Kato, joku etti meikäläistäkin. Todennäköisesti toi piisti tuolla noin. Ja sitten kääntää pikkasen, että saadaan, ei olla niin, ei takapuoli edellä, koska se voi sattua. No, mä otin se uudestaan valoihin, jotta meidän artilleri pääsee ampumaan sitä. Noni, siihen vissi osuki. Ja nyt se tulee päälle. Tätä mä odotin. Jos mulla ei ollut lagia, niin mä olisin ottanut sieltä tosta noin lähtenyt hakemaan sitä. Eli mä en olisi lähtenyt kiertää kiveä ympäri. Mutta lagia kun on, niin piti vähän sen siihen sitten sopeutua. Au. Moderna 2 vetäisi jostain. T82 tuli. No niin, nyt on mun vuoro. Takaa menee kyllä läpi. Noin. T82 on muuten suomalainen, mikäli mä oikein nyt näin. Eikö näin ollut? Nakki vaan onkas pakko olla suomalainen. Siellä on BT7, niiden paras pelaaja. Ei osunut, se on kiven takana ilmeisesti. Ja sitten ottamaan pikkasen spotteja, tai se on mun tavoitteena tässä näin, että ampuu tonne pitkälle ja ottaa spotteja. Tuossa keskellä on paljon kappaletta ollut, niin jos niitä vaikka lähtisi vähän sen jahtaamaan. Kato priisti. Mielenkiintoisessa paikassa niitä ajatellen. No. Osu. Osu. Jossakin siellä se on. Mutta no, lagia aina silloin tällöin tässä pelissä on. Vaikka tämä on kakkoslevel, missä yleensä pelaan, niin siellä on vähemmän näin yleisesti ottaen. Siellä se on jossakin. Osu. Ei ollut mun tappo. Ja nyt tuohon lähipuskiin ottamaan lisää valoja. Tässä on hyvä. Täältä näin kautta, missä on. Ei näy ketään. Mut pysytään tässä. Joku ampuu täysinpäin ihmelaukauksia tuolla. Blind shotteja niin sanotusti. Sokeita ammuksia, eli ei tiedä yhtään mihin se menee. Kyllä mä ne kohtaan. Mulla on binokit päällä. Mä oon hyvässä pusikossa. Ei mitään ongelmaa. Mitä vittua? Mitä helvettiä toi T46 tekee? Anna sille muistosta, että täällä teen noin. Oi helvetti soikoo. Idiotti työns mut alastosta. Ja
mä annoin sille huomautuksen, että älä tee noin. Vittu mikä juntti. Jos tolle, toinen tulee vielä vastaan toi, mikä ton nimi nyt olikaan. Et mä en vaan sanon väärin sitä. Kolme ekim. Niin ampukaa sitä PCC ja sanokaa Sinsoilta terveisiä. Mä ymmärrän sen, jos vahingossa te menee tupaamaan jotakuta, ampuu jotakuta, niin se on ihan ok, niitä käy, mutta tällainen tahalle tuppaminen tuolta reunalta alas, voi vittu mikä idiootti. Siis tollanen pers läpi, niin piti ampua. Sitten mä käytin sille vielä ottelun jälkeen, että anteeksi pyytä olisi paikallaan, silläkin homma olisi ok, mutta siltä ei tietysti ollut minkäänlaisia munia sanoa yhtään mitään takaisin, jotenka saa mitä tilaa niin tässä videossa sitten meikäiseltä kommentteina. Same in English. That fucking idiot Tree Ekim. If you see him, shoot him in the ass and say hello from Sinsoro. Stupid idiot pushed me down. I shot him so that he knows what he did is wrong. And I contacted him after the fight. Told him that apology would be in order and then all would be okay. But he didn't have the balls to say anything to me. Ja sitten takaisin suomeksi. Eli nyt haetaan sitten Loraine. Se ampui just. Ja sitten mulla on toi tykkitoini rikki sen takia, kun toi... Mä tuon yhden oman kanssa tappeli. 10-10. Ja toi tykkitoini ei todellakaan käynyt tässä näin hitaasti normaalisti, mutta se on pikkasen rikki. Maider, saisiko sen osoittua täältä? Kyllä saa. Jos se olisi vain näkyvillä. Mutta se on puska välisseinään mua, enkä mä näe sitä. Ja tämän ottelun jälkeen muuten pienensin mun hiittien määrä ihan selkeästi, niin mulla on niitä mukana kolme. Koska tästä loppuu joskus kuulat. Tämä ampuu niin jumaltaan nopeasti, vaikka tässä on iso ammusta, että tässä välillä ne loppuu. Siellä. Ja vielä viimeinen. Ai hitto, ei mennyt läpi. Ei mennyt vieläkään läpi. Noni. 52 sekkaa pitäisi vielä kestää täällä käppelingissä, että saisi voiton tästä. 4 tappoa, tämä on 5, koska mä tapoin yhden oman, niin se vähentää sitä määrää yhdellä. Jään tähän näin, koska tästä on suht hyvät näkymät. Mä pääsen vielä liikkumaan tarvittaessa johonkin suuntaan. Ja yritän katsoa, koska tuolla niitä on eniten nähty viimeksi. Tuolla kaakossa päin. 25 sekkaa. Meillä on hengessä vielä siis T5-SU26, mutta radioetäisyys ei liitä sinne asti. Jaha. Panzer 38. Siinä on tosi hyvä keulapanssi, joten mä vaihdan kultaa sipi putkeen. Että mä saan tapettua se. Yritän liikkua niin, että se ei osuisi muuhun. No, joo. Tota mä en huomannut ollenkaan, tota Sextonia. Onneksi ei tähdän yhtään tarkemmin. Ja mä toi medium kolman sanon stay in, ja toi se onnistui esittämään, mutta jo, jotenka mulla ei paljon niitä ollut niitä pisteitä enää tuossa vaiheessa, niin mun oli pakko lähteä hakemaan se. Mulla on 5 tavallista kuulaa ja 20 high explosivea jäljellä. Ja nyt sitten miettimään, mitä tehdään. Takaisin suunnilleen samaan kohtaan. Eli mulla on 7 tappoa tässä ottelussa. 1029 damakea, kolmas teille ihan ok, voisi sanoa näin. Ja tässä naudatellaan, koska ne tulee läpitte, vai tuleeko ne? Tuleeko takaisin? Noina kahtena mä olisin yhdessä lähtenyt hakemaan meikäläistä. Ja sen jälkeen vasta takaisin hyökkäämään. Sillä ne olisi todennäköisesti voittanut tämän ottelun. Niin joo, mä muuten repottasin ton yhden, että pushing out on ally.
Ja se meni yksi kuoli. Eli ne on meidän päädyssä. Hyvä. Eli ne ei ehdi resettaa tätä. Ne teki hölmästi, ne lähti hyökkäämään tonne vielä tuossa vaiheessa, kun näki, että niitä käpätään. Kai ne luotti siihen, että toi... Kato, taas yksi kuoli. Ne vissiin luotti siihen, että toi... Saisi esetoitua toi toinen artilleri, mutta ei saanut. FCM. Mutta 8 sekuntia. Se ei ikinä ehdi tänne näkö, kun vedän tän suojaa. Noin. Tällainen ottelu. Mutta toi Jannu tossa. Toi 3 ekim. Voi vitsi mikä... Pitäis kieltää lailla tollaset pelaajat. No, joka tapauksessa tällainen ottelu tällä kertaa. Siis oli kuittaa.